Tina vaan Sneaky Bastardi, Kruukki-dekki. Noin paljon armoria ja noin paljon dodgea. Ei oo niinku mitään järkeä edes harkita ottavassa Rogue, jolla saa samaan dodgen varmaan. Se kyllä pitäisi olla parempi, jos se on, niin ei se varmaan oo tyyli viidellä parempi. Niin, elikkä se on silloin parempi pitää tätä. Totta kai, koska sulla on armori sinne backupina, niin... Voit ottaa just vaikka sniperiltä osuman takkaaks hyvällä turilla vielä. Niin. Ai, mikäs vittu sinä et oo? Minkä sä löysit? Joku löi. Tapahan niitä mobstereita. Koko ajan. Nopeemmin. Nytkin näitä yläkertaa tässä. Kokkaus meistä löyty. Hyvä. Myrjetik. Ai, mä voin avata konepeli, mutta mä en voi laittaa sinne rahaa tekkiin. Ok. Kyllä, kun mä heitin sen, avasin sen, heitin rahasakin, mitään ei tapahtunut. Ja. Täällä oli vielä mobsteri pennellä, valehtele. Tässä Grenadekeissin lähellä portaatten juuressa on yksi eukko, niin siirrätkö sen sinne samalla kuin kokkaat? Yläkerrat on tyhjinä. Joo. Ja täällä on kaksi ukkoa kivasti tällä portaatten yläpäässä. Vierekkäin. Varmaan homoja. Kaiken näköistä maailmaa mahtuu. Hommathan sanoo, että kaiken näköistä sitä perseeseen mahtuu. Kerroinko mulle muuta, kun katon tuota Sirkonin striimiä yhden kerran? Niin. Se striimasi Overwatchia ja se sai 15 tappoa putkeen, josta tyyli melkein puolet varmaan tuli yhteen ja samaan ukkoon tehtyä. Niin. Niin, että tuli pikkuinen suolainen kommentti tuli, että laitettiin Sirkonille sieltä, että I sincerely hope you're gay and your boyfriend is black. Why? Silleen se on. Someone is salty. Haluatko mennä saada viemään se? Mä yritän etsiä sitä meidän reikää maassa. Täällä on mobsteri. Tuutko sieltä tässä viimeisen siviili? Joo. Se on siinä portaatte yläpäässä. Ei oo pitkäkään matka. Täällä on kaksi dozeria. Kaavuitsin. En. Hyvä lääkänä kaavu. Ollaan se nelosta. Nyt mä kaaduin. Shit, ja mulla on hyvä vastaus. Mitä Jiro nostaa? Kuoli.
Tarviis... Siinäpäs ne yhdet lankut on. Tällä ylhäällä ei ole yhdet aineet vaan. Niin, aineet. Joo. Onko sä hit siirtää sen siviili? En. Mä tappelin kahta nigaa vastaan. Kun... No mä siirrys. I had priorities. Kuulen vielä. Dragon is fucked up. Joo. Ai no. Minä en oo. Jaha. Wow. Tulee nyt vaan, joo, hyvä, hyvä. Siihen kiitos samalla botit, kun tässä menitte eteen. Kiitos botit, kun menitte molemmat eteen. En voi edes tappaa tuota Dozeria tyyliin. No niin, laitatko mulle doktori, mä harmaan. Ne molemmat botit meni siihen eteen, niin no enhän minä voinut sitten ampua sitä Dozeria. Se on kyllä ihan vituusta. Sen takia pitäis melkein ottaa näitä yhdeksi yhdelle, että kummatkin ei ainakaan os. Samassa läjässä. Mä lähden hakea Cablesi. Vai lähetkö? Sniper 1. Sniper 2. No, voi vittu. Näistä kukkapuskista ei pääse kävelemään ohi, really? Joo, tässä ne on aika vitun hardest and most badest kukkapuskit, mitä maailmasta löytyy. Ja se on siihen. Missä on snaippereita? Hui saatanon taseri, mä pääs vittuun. Tuolla kaukana on yks. Tuolla. Just sinne olin ampumassa. No melkein yksi jos on. Eli yks on varmaan tässä. Tapoin kaksi tästä päältä. Aa okei, okay, no sitten. Ui, viikkops. Viikkops all the way. Vittu on mun mielestä. Tuli se helikopteri. Aa. Eikö tää just nimenomaan se ohjuksia ampuma? Jep. Yeah. Mutta ei oo poliisikopteri siis. Niin. Etkä säkin kaatunut? En. Joko on kaikkee mahdollista sais se tuolla takapihalla. Ja armorit hajos siellä. Menen korjaamaan tuon pois. Tuohon pois sieltä.
Tässä on toi Jiro mukaan. Toi Taserin nimittäin. Tulisiko kapteeni kohta, please? Kapteeni olisi nyt tervetullut. Voi vituun pora. OP. Joo, 50 sekuntia kaatuu kolme kertaa poroa sille. Auki. Lasi vissiin paskan tuolta Niggalta, eli sen ei pitäisi olla enää ainakaan ongelma. West End. Chemicals. Mahtavaa. Niitä me ei muutenkaan etitty. Joo, sit kun löytyis vielä tosiaan se Grobar. No niin, se häkeissä. Kolme asaissalkkuu. Kuulostaa erittäin. Miten paljon porukkaa? Vitun taseri pois eestä! Vittu paska! Taseri tuli tuohon oviauko eteen, niin enpä päässykään sitten yhtäkkiä liikkeelle. Elä huusille Drakanille, kun huusille Matille. Tavaa se Drakani takaisin, jos se lähtee minun perään. Kuole Dozer, niin Dozer kuoli, mutta... Saatko sut ylös? Saa. Se ei vittu tuo yhden poran kanssa taas. Noin 2 sekuntia päällä hajous. Oli toiset 2 sekuntia päällä hajous, korjasin ja sit kun käänsi selkäni, niin se hajous taas uusta. Pakko niinku hajota se 3 kertaa taas noin lyhyessä ajassa. Tulla uppaamaan. En tuota toista uppaa enää, se on kohta valmis. Sen voi tupata. 2 sekuntia. Se on hajonnut jo 3. Täällä on nää 3 asessalkkuu. Niillä nyt ei oo hätää vielä. Mä voin avata nuo laatikot. Mittersi tulee kyllä ihan kohta, se on aivan saletti. Tyhjä. Onko tästä D-synkin poikasta? Turkkia. Well shit. Tyhjä. Sigaara. Joku sigaara, ei ole. Siinä on aineet. Yes. Mä otan. Tavaile. Toiset aineet. Unohit yhden lootun tonne. Captain, we'll pull this one out. We won't pull this out, one out. Hyvät aineet lisää sinä koneen vieressä. Loistavaa. Tääkin puolillaan ei ilmeisestikään niinku riitä pitämään yllä yhtään armoria niinku. Jaha. Jaha. Tänne rupes pahvini porukka. Missä ne botiita? Toinen on mulla tänne. Missä toinen? Siellä.
Missä mä ees näe sitä? Tuossa. Nosta minut. Mä tuun sinne kans. Joo, tänne tulee ihan vitusti flasheja porukka. Elikkä täällä on vielä yhdet aineet siis. Joo. Ja ne on tässä, niin siinä tietokoneen vieressä. Joo. Kuskahan niitä säkkiä sinne. Niin mistä mennyt vähemmäs. Vähän viemään, niin mä voin kokkaa saman. Kiva ylleri tossa oven takana heti nigaa. Juu, siellä on kaikkea saisee kuule. Siinä meni nigaa. Kuule paska kuule ja Swansongi. Toivottavasti et hirveen pahan paikkaan mennä. Tänne portaatte yläpäähän. Siinä osa on nostettu, mut kyllä varmaan tästä. Ja tässä on vihollisiakaan yhtään. Sä et oo vissiin käynyt kokkaa täällä vielä et. Ei. Vai mä laitan tänne aina jos samalla kun kävelen ohi. Juu. Hyvä. Käydä varmistua silleen, että ainakaan heti kaada uudestaan, niin on vähän hysteria. No niin, no nytpä sä saat hysteria tuli ihan lisää. Täällä on pari ukkoa. Hyvä. Harmi, kun se on just siellä toisella puolella koko kenttä. Älä. Vittu, miten hiastaa viiä näitä säkkejä tänne. Olisiko se, takakautta tavallaan no, parempi mennä, jos se olisi vähän suojaisempi? No, mä nyt vain tuosta, niin saa näitä aineita löytyä samalla koneeseen. Seuraava voi vaikka koittaa kiviä takakautta. Zero's down. Well, fuck. Ok. Well fuck. Ja tää, no ihmekäs täällä on vittu ihan vitusti kaikkea. Eikö se edes päässy sinne asti? Siellä oli vittu kaksi kaldoseria ja taseria ja vittu cloakeria ja vaikka mitä siellä alhaalla. Tulehan nyt Jiro. Siinäkö ne asessakin on tulos? Jep. Siinä se skalli. No, skalli. No vittu. Täällä on nika. Mulla on Swansongi. Puoli. Molemmatko? Ei, skalli on vielä. Ja minä harmaana, missä se oli se assettidoktori? Se on tässä siinä alhaalla. Hyvä, mä heitän säkin ja menen sinne. Oota hetki, mä stunnaan ton. Nyt tai koskaan. Mene. Väriä. Skalli kuoli. No. OP. Mä pistän kokkautumaan ja hakee se viimeisen aina. Joo. It's not even difficult, but it's winter saver. Mm.
Weakups everywhere. Mä vientä. Joo. Toivottavasti ei tule mitään ikävää vasta. Ei tule mitään vastaan. No se on ihan hyvä asia. Se on ihan vitu hyvä asia. Kokkassa vaan. Kapteeni. Tiedätkö kapteeni, sinä olet ihan vitun hidas. Onneksi ne voi nyt hoidella etukäteen tavallaan. Niinpä. Ihan perkaa. Täällä on sitten Skaldoser. Otet. Ja niinkö... Oot. Vittu! Vitun taseri! Opa, mä oon maassa. Tuu mulla äkkiä juokse mua kohti. Missä sä oot? Meillä takaa. En mä ehdi. Se on se Skalli. Niinkö on mun vieressä tässä? Minut saatiin ylös. Eikö sua saatu? Ei oo ottanut. Voi vittu, sä kyllä. No vitun potit en ostanut. Ne oli kummatkin siinä vieressä vähän aikaa. Toinen jos sinulla on nostaa sinut jotain, en nostanut minua. Niin, nyt sun pitää koittaa saa nuo pois, että sä saat nyt vapautet. No, Sauli. Ne lähti jo. Mä lähti? Joo. No hyvä. Ilmeisesti niin minun molotovit osuu sit niihin vähän edes. Joo, ja sitten siinä oli vielä, kun ne jäi siihen seisoskelemaan, kato siihen... ...hollille, niin kato mä viskelin niitä dynamiittia ja China-pappia siihen. Että sais tota niinku stunnattua niitä dozereita just, että niinku nostasivat meidät ihan rauhassa, niin... No se puoliksi onnistui, mutta ei nyt sulla on täyvät HP:t. No se enda meni ihan putkeen. Sulla on vaan kaikki aineet, kokkaan vaan. Joo, jep. Mä laitoin nyt yhden aineen. Se oli juuri niinku suunniteltu, hei. Kyllä suunniteltu turha kaatuminen. Se oli suunniteltu kaatuminen. Ei, aina. Ah. Taksa sen se. Joo. Ei lähetä viemään ennen kuin on. No sinulla teet no viimeiset, niin sitten vii. Yhdessä lähetä turha tästä nyt tosta ennen lähtee. Turha ottaa mitään ylimääräisiä riskiä tässä. Vaikka kovin hiljaiselta tuossa näyttää nyt, että se ei... Onko mulla se leivänpahdinkone nyt sit? Vähän otan leipää liikaa, sanoo hän ja... ...kaatuu ite. Elään tuottaa sille vitun drakanille, kun... Sydneyllä on dragan fetissi. Sulla on dragan fetissi. Eikö Sydneyllä? Sulla. No on mullakin kyllä. Niin. Hyvä käyttää sitä niin paljon. Noin, osu. Täällä takana on tuota väkeä. Vitun kärpäneen painuu vittuun. Jaha! Get the
potit saa nostaa, sit mä en tuu sinne. Jiro, miksi sä menit alas? Sanoiks, et I need head? En tiedä, mutta Jiro hyppäs ensin alas ja tuli sitten sinne ylös. Joo, kun sä sanonut musta tuo äsken, että Jiro, I need head. Varmaan sä sitäkin kyllä tarvit. Kyllä mä nyt tässä ohjassa kestä. Jep. No voi vittu! Päätit kaatua. Jotain doktorista lähti sen. Mm. Let's go. Eikö sulla se enohan armorit? Jep, ja ne ei tahan palautua nyt jostain syystä. Ainakin mania tulossa. Jep. Saisiko tän? Mä otin sitä alueelta pois. Mä pistin. Kato, ei se ollu ees paha. Kun sä kaavut 8 kertaa, mä kaavun 7 kertaa. Niin. What's the problem? Se on vähän puutu tämmösiin sivujuttuihin. Mä en ota Rainfieldia tähän, vähän ehkä liian hidastuin. Mun mistake. Mä voin ottaa tähän sen GL40, missä on tuliikutit. Joo. Sitten mä otan Baby Deagle. Replan. Dead drop. Hetkinen, mitenkäs se meni nää kerroks? Tuo ylinkerros. First floor. Second floor. Tuonne doktori. Ja naattikeissi. Okei, joo. Ja entäs sitten? Matkan varrelle doktori, jos sattuu kaatumme. Niin. Second floor. Jos tää tajuis mennä maahan. Sä ajattelit, sä oot niin sepö, ettei tarvi. Täällä. Rast vaan hoputtaa meitä. Faster guys. Fuck. Tästä. Oh,
Löydät sä? Juu. Mä menin siellä jumiin vaan tohon rajuun. Korjaa nyt. Vauhtia. Onks sulla Kickstarteria? Ei. Viet liikaa. Mähän turhan paljon vie pisteitä niinku vielä. Pakko olla, jos on paras killit. No fuck! Hyvät poraat sulla. No, katsotaan kerinkö ensin. Aika lähelle menee. Vielä kerran, hajoa varmaan. Niin, eikä se hajoa. 12 sekunnin kohdalla. 10. No, aha. 19. Nyt mä kerran. Kerkit sinne. 18 se oli. No niin, nyt loppuu se kävelysauli. Inspiraa mua. Pommimies oli siellä, mutta... Olokot, kuolkot, paska. Nää ei jaksa ainakaan niitä rahaa sakkeen lähteä kuljettaa. Hyi vittu, miten paljon porukkaa täällä on. Ai vittu. Älkää ampuko minua. Täällä. Missä vitussa se on se sähkökaapeli? Seuraa piuhaa. Tuolla. Ove, tossa. Tuossa ovi, tossa on piuha. Mä menen avaan tän. Joo. Ja, cut the cable, noin. No. Mä tuun sitä varten. Nyt ei jää mummoa yksikä vitu sniperi. Mä yritän estää sen. Sinä ampuu mua. Yksi. That's it. Toinen vihreä on siinä. No ja siinä on vielä yksi. Hyvä, se voisi lataamaan just. Täällä on monta säkkiä. Jep, me saatiin kaikki. Mulla ei sitten mitkään parhaat sniper-vehkeet. No mulla on Baby Deagle. Mulla on kompakitone ja... Täällä oli Dozer. Skallivariantti. Ja sniperi siellä kans. Sillä on lasipaskana. Kuoli. Poraan. Vittu, miten paljon snaippereita? Jep, olen huomannut sen saman. 3 snaippereja oli tossa makaavu... Vähän muuten Dr. Backi on valmiiksi sinne jonnekin. Joo. Jaa, kato lisää snaippereita. Missä? En tiedä, sanoi justiinsa, että more snipers are moving in. Baby Deagle ammuksia. Retreating baby, niinkö se hus? Endi. Tapoin yhden sniperin. Toinen on tuolla. Ja kolmas. Ei kuollutkaan se kolmas. Kuoli. Hyvä.
Tuliks sä teiseriltä? 2 oli. Tuliks nyt vielä se... Siellä. Yläpuolessa on sitten Dou, Niga ja 2 sieltä oli siellä. Korjat se pora. Joo. Vituun sniperi. Taas sniperi jossa. No on kai niitä vaikka joka vitun puolella. Mistä se? Tapoin yhden siis jo. Ja sä saat sen sut varmaan. Joo. Älä kuole. Taserivillä tei Samu, joo. Saan ainakin ton Nikan hengen. Tänne tulee porukka ja minä on nuri. Puhun vaan sitä rastia. Tää nyt bothia kanssa. En viiti korjata poraa nyt sitten. Tulee toi kopteri taas. Sieltä tuli sinne. Sinne näyttäisi tulevan myös Taseri ja Niga. Jep. Fuck. Sinne tuli Taseri ja Niga. Paska, mistä tää? No ei ne sitä hetkeen liiku, se on ainakin sotaa varma. Mä kuulin toisen Mika. Vittu! Flame OP.
Oh, Skulldozer, no, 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 harmaana. Nostitko mut? Juu. Olen tosiaan harmaana, niin menenpä tänne. Helpottava kuulosta. Ja... Tää on vitu se Dozer jo sen. Stack. Oho, se on skalli. Flash. Bowser kuoli. Nyt Sea of Flames, vittu. Kuraa paskana. Miten paljon poliisia? Ei voi jäädä korjaamaan tommosella laumalla. Mä Sea of Flames taas. Yltäks sä huutas? Tästä yltä. Oh, missä mun dynamiitti? Oh, lähtevät. Ja lähtevät? Juu. Voi vittu just eihän kaks molotovia niskasta tuon. Käy hakemassa granaatikeissa. Tää kohtuu työläs. Oh. Tässä kaksi niitä, niin mä otan sitten sen jäljelle jäävän, niin mä saan edes yhden stuulospehkeen. Mä teen Sea of Flamesin varoon. Joo. Mun poliisit pysäytti poraan. Siellä on Nika. Joo, on. Oh. Siellä on kaksi Dozeria. Vittu. Mitä on se vielä huuettu? Hän just sattuu. Mitä? Lämyyskää. Sain sen Dozerin hengiltä. No mä oon harmaana. Rusti tänne. Poti tänne. Lässi tuli. Mulla on liekkimeri siinä menossa jo. Joo, mutta ei nähnyt sit vaikka toista puolta. Siinä on se komissaari. Tai en pistää kuule ammopäkin tänne. Joo. Onhan mulla tossa mun supikasapateja, mutta nyt tarvii kyllä haulikkoon. Sniperi otin pois. Vitu flässi! En nyt yhtään arvostanut tota flässiä. Vittu! Taas. Ei niinku mitään ehdi tekemään. Flash, flash, flash. Nom. Ratkaisu tilanteeseen on se, että tapetaan ne, jotka viskelette tässä. Dozeri. Mä kuulin, joo.
Siinähän se skalli heti ton oven vieressä. Joo. Yritän pitää yllä sulle stackia vähän se. Toivon, että jos vaikka joku antais mun dynamiittia täältä. Niin nyt kuuli Comrade Asshole kuin. Joo, siellä on sakki. Nyt mä tapan tos kalli. Tai sitten en tapa kulli, niin mä asun keski. Nyt se kuuluu. Nyt en menis ammo pikapille, jos olisi sinä. Minäpä menisin. Sain yhden. Mat. Vessassa oli se. Oho! Ei helvetti, mitä paljon porukkaa täällä. Tolli ekes. Meni vessaan, oli menossa. Vois mennä nyt tota kautta niinku suojaa. Skaltau tässä siellä. Mä kuljetan säkit. Joo. Kalli. Jes, no niin, tauko. Noin. Tauko on halvi tyhjiks. Jep. Jeesus. Ei tylsää ollut tässä, tämäkään kyllä. Ei kyllä tässä on ihan tekemistä ollu. Tää on teki ollu semmonen tasapaksun sopiva teho, niinku tuo vaikeustaso. Jep, no niin nyt, tule, please. Eikö oliks siellä vielä joku? Yks oli lattialla. Joo, hyvä. Onko sitten kaikki? No niin. Hyvät rahat, 16 miljoonaa. Mm. 17 miljoonaa on PD. Mutta ei ois vaikea, en oo menettäny ois HP:tä. Kristus, mikä tehtävä tää. Termisin tekeminen tuntuu kyllä hyvältä. Siis niinku ei tää muuten, okei, okay, Deathwishin taso on ihan reilusti siis niinku vaikeampi. Tai vaikeampi kuin mikä sen ehkä pitäisi olla suhteessa Overkilliin. Tosin mä tykkään siitä, että nää on haastavia. Mm. Koska Overkill on taas ihan vitun tyylisä, näissä joutuu... Tuo on tommonen sopivasti haastava, kun tuohon pystyy nyt jotain jollain asevalinnoilla ja jollain muuttamaan. Mm. Mitä? Vittu miljoona XP:tä. Vittu miljoona! Oli sitä ekaista päivästä se. Siitä taisi tullut toista, pari miljoonaa ainakin. No on se nyt siitä yhteensä ihan ok. Mitä sä XP:llä teet? Niin, silti rupesin miettimään siltä, ei vittu, että viisistä tulee vähän. Yes. Mm. Taas.